Täällä on kylmä. Nyt lähdetään pienelle ekskursiolle hyvin eksoottiseen eteläiseen kaupunkiin. Moikka! Mä oon Iida. Osa teistä varmaan tuntee mut vielä vähän paremmin tuolla mun alter egon nimellä Shadow Self, jolla mä muun muassa pidän mun blogiani. Mä sopisin hommaan, koska mä oon aika lailla somenarkki, eli toisin sanoen sosiaalinen media on mulle tosi tuttu juttu ja sen käyttäminen luonnistuu hyvin helposti. Aika paljon vapaa-ajalla mä touhun hirveästi hallinnoimalla erilaisia Facebook-sivuja, Pinterestia, Instagramia, YouTube, Blogger. Kaikki oikeastaan luonnistuu. Koulutukseltani mä oon teatteri-ilmaisun ohjaaja, eli käytännössä ryhmävetäjä. Sehän meinaa sit sitä, että mä tulen toimeen ihan niinku työnikin puolesta jo erilaisten ihmisten kanssa. Jes. Katoks, mä pääsen kuvaan. Joo. Olisi voinut olla ihan hyvä. No, bloggaamisen ja sitten sosiaalisen median kanssa säätämisen lisäksi mä harrastan muun muassa Tribal Fusionia. Se on semmoista itämaista tanssia. Mä osaan suomea erittäin hyvin, englantia aika hyvin, pikkasen ruotsia, pikkasen saksaa, pari sanaa espanjaa. Osaan mä vähän japaniakin, koska mä oon kattonut Hannah Minksin YouTube-kanavaa. Odosuru. Lisäksi mä kasvatan papukaijoja. Tää on Pyro ja se tykkää antaa kovasti pusuja. Lisäksi mulla on tapana saada tosi erikoisia päähänpistoja ja tehdä hyvin spontaaneja asioita. Niin kuin silloin kun mä lähdin feissaamaan erilaisia flyereita Darth Vader-asussa. Mä sopisin hirveän hyvin tähän hommaan, koska vaikka mä matkustelin lapsena aika paljonkin, niin nyt siellä kun on opiskellut ja ylipäänsä hirveästi ollut kaikkea kiirettä tai on ollut töitä tai muuta vastaavaa, niin en mä sitten oikeastaan koskaan saanut silleen tilaisuutta lähteä mihinkään pidemmäksi aikaa. Et totta kai nyt nämä perusruotsit ja muut on tullut käytyä läpi, mutta ihan oikeesti Tokio. Te tykkäsitte katsella mua sen takia, että kaikki olisi mulle niin uutta.